No niin, huomenta. Mä vähän asettelen tuota kameraa. Tosi kiva, että teitä on näin moni ihminen käynyt jo lukemassa. Eilen oli ainakin 160 kävijää niin kuin heti ensimmäiselle päivälle. Tosi hyvä juttu ja lukijoita on tullut jo useampi, joka kyllä yllätti, mutta ihan mahtava homma. Tää kuitenkin on aika iso projekti, tai no elämäntapahan tämä on eikä projekti, mutta tämä painon pudotus tässä on se pitkäaikainen projekti. Ja sen jälkeen se muuttuu sitten elämäntavaksi tietysti ja painonhallinnaksi loppuelämän ajan. En usko, että pystyn olemaan leipää ja pullaa ja sokeria myös mustuttamalla laihutusvaiheen jälkeen niin kovinkaan laiha. Aamupaino oli tosissaan 131,9 tänä aamuna. Eli miinuksella parisataa grammaa. Olisi varmaan ollut enemmänkin, mutta se proteiini meni eilen. Mä söin puolikkaan tonnikalapurkin vielä, niin yhdessä tonnikalapurkissa on 32, niin se oli ainakin 15 grammaa, eli 85 grammaa proteiinia eilen, ja se on mulle liikaa. Mä oon oppinut mun proteiinirajan, se on mulla se tarkin, että mä en kestä edes 80 grammaa, että se on se 65- ehdottom maksimi oikeastaan 75, että 60 grammalla mulla ei pysy nälkä vielä pois, vaikka mä kuinka mättäisin rasvaa esimerkiksi. Mutta että ihan, se on kuitenkin miinusta, niin kaikki miinus on niinku yes. Niin, sitä mun piti tulla puhumaan, tai pohtimaan, että nyt kun on tässä joutunut sitä miettimään, että minkä takia mä oon ylipainoinen. Ja no, lapsuudestahan se lähtee, totta kai. Mä en oo siis ikinä ollut hoikka. Tai no, ehkä tietysti silloin vauvana, ja mä oon tietysti kun katselen omia lapsuuskuvia, niin kyllä mä vielä 3, 4, 5-vuotiaanakin on ollut ihan hoikkaahan. Mulla pyöreät kasvot, mutta harvalla lapsella sellaisia ei oo. Mutta että sitten kun ruvetaan katsomaan niin semmoiset, että mä oon kouluikäinen ala-asteella, niin oon mä silloin jo pyöreä. Ja kyllä mä muistan mun ala-asteen ajan, kun mua kiusattiin siitä, että mä olin se pyöreä. Mä olin sen luokan pyöreä. Ja siinä vaiheessa, kun sä oot pyöreä koulussa ala-asteella, niin se on ihan sama, mihinkä sä pukeudut. Niin sua kiusataan vaatteistakin, sua kiusataan sun hiuksista, sua kiusataan sun ihan nenästä, ihan mistä tahansa, ihan vaan siitä asti. Siitä se lähtee, että sä olet pyöreä. Sä olet niin kuin ikäiseksi ylipainoinen, vaikka mun mielestä loppupelissä on suht väärin katsoa niin kuin eka-kakkos-kolmosluokkalaisten niin kuin painoja ihan hirveästi, koska jokainen kasvaa ja tosi monesti niin kuin vähän isomminkin pyöreä lapsi, niin se ei ole enää tyyli yläasteella pyöreä enää millään tavalla, voi olla tosi hoikka, koska se pituuskasvu kuitenkin sitten tulee siinä ja tasapainottaa sitä pyöreyttä, mutta mullapa se ei niin tehnyt. Ja ehkäpä syy tosissaan, että niin kun, syy siihen voisi olla niin kun se, että tietysti eihän mä sen ikäisenä niin kun päättänyt itse, mitä mä syön. Mä söin sitä, mitä mulle laitettiin ruokapöytään. Mun äiti ei tehnyt einesruokaa, meillä syötiin ihan normaalia kotiruokaa, mutta ehkä se semmoinen ylimääräisen pastan mättäminen, mitä meilläkin oli aika paljon, niin se on voinut vaikuttaa varmaan hyvin, että ei meillä tehty silloin hirveästi salaatteja. Ei, vaan se oli niin kuin pastaa ja perunaa. Ja ei se varmaan ne uudet perunat kesäisin mummolassa syötäessä voin kanssa, meillä isketään perunan päälle voi nokare ja suuhun vaan, niin ehkä ne nyt ei ole tietysti kovin paljon myötävaikuttanut tähän asiaan, mutta se nyt valitettavasti on ollut sitä, mitä on. Ja siihen aikaan mä nyt kuulostan ihan hirveän vanhalta. Mutta koko ajan kuitenkin se, niin kuin ne ruokailutottumukset ja tämmöiset tavat,
niin ne niin kuin paranee ja muuttuu. Että mun mielestä nykylapset syötetään ihan eri tavalla kuin milloin, kun ajatellaan, että mitenkä minut syötettiin. Ja no se lapsuus tosissaan, se oli semmoista ruokailua, syötiin vähän. Sitten aina kun joku aina hemmotteli, mentiin isän luokse, niin siellä sai karkkia, siellä sai voissa paistettuja lettuja. Mummolaan kun mentiin Ouluun asti silloin aina, niin aina sai jotain herkkuja. Ja no äiti totta kai antaa aina vähän herkkuja. Ja no ala-asteen vieressä oli kauppa. No nykyisin näkee, kun ala-asteikäiset ja yläasteikäiset niin juoksee joka välitunnilla ostamassa jotain sokerista energiajuomaa ja suklaapatukkaa ja tämmöistä. Niin, Tää on ihan fakta homma. Ei siitä pääse yli ja ympäri. Toki eihän kaikki näin tee. Ja vanhemmat on tosi tiukkoja ja sillä tavalla, että mä en sitä niin kuin tietenkään sano, mutta että tämmöistä mä oon huomannut itse. Ja no, sitten kun itse rupesi osaa päättää siitä ruokailusta. Mä muistan, mä olin yläasteella, olinkohan 9-luokalla. Enkä ollut mä olin 6-luokalla vielä. Terveystarkastaja sanoi, että mulla on liian isot rinnat. Aha, selvä. No, mä olin ylipainoinen. Mulla oli isot rinnat siihen niin kuin mun ikäluokkaan nähden. Ihan vaan uskoisin, että sen mun ylipainon takia. Jos mä en olisi ylipainoinen, niin ei mulla olisi tämmösiä tissejä. Ja niin siinä vaiheessa, kun sitten rupesi niin periaatteessa yläasteellakin itse niin rupesi sitten syömään, kun äiti kävi töissä ja tulit koulun jälkeen kotiin, siellä ei ollut pakolla aina ehtinyt ruokaa olla valmiina, niin mitä sä teet? Makaronimössy. Meillä oli se makaronimössy. Ja se pastan mättäminen, mulla oli jo silloin annoskoot ihan järjettömät. Että niinku, eihän siinä mitään, pastassa ei ole mitään pahaa, jos sitä syö hillitysti, mutta siinä vaiheessa, kun sä vedät sitä niinku huivis niinku sen 2-3 lautasellista, niin eihän se siinä vaiheessa enää terveellistä ole. Ja no, yläasteella tietysti paino nousee pikkuhiljaa. Silloin mä olin nykyisessä mittapuussa tietysti vielä hoikkaa, että niinku, ja samalla nyt puhutaan nyt tästä kiusaamisestakin näköjään, että niin kun se, että sä oot ylipainoinen, niin kyllä se yläasteella joka ikinen siitä oikeastaan niin kun huomautti, kiusas. No, opettajat ei tietenkään, mutta opettajat ei kyllä tee sille asialle yhtään mitään myöskään. Että ei mullakaan kukaan auttanut mitään siinä vaiheessa, että kun mua kiusataan ihan kaikesta, mitä mä teen. Et se on ihan sama, mitä mä tein tai en tehnyt, mitä mä sanoin, en tehnyt, ihan sama, niin sen takia, että mä olin ylipainoinen, mut otetaan silmätikuksi. Ja jos mä en ole se kaikkein, no okei, ainahan mä oon ollut puhelias, mä en ole mitenkään hirveän hiljainen ihminen. Ja varsinkaan mulla on aika kova ääni ja näin päin pois, että se kyllä huomataan. Mutta niin sitten, että jos mä oon hiljaisimpia siinä luokassa, niin sittenhän samaan tehän sä joudut niin kuin silmätikuksi. Se on tosi tyhmää, mutta ja en tiedä, mitenkä nykyisin sitten yläasteella suhtaudutaan koulukiusaamiseen. Tehdäänkö sille nykyisin sitten enemmän niin kuin mitään. Mutta ainakaan silloin, kun minä esimerkiksi olin. Ja nyt puhutaan kuitenkin, mä oon 2004 päässyt yläasteelta. Et siitä on nyt 10 vuotta. Niin ruvetaan miettimään, että onko se sitten niin lyhyt aika, niin silloin ei tapahtunut mitään. Ja se koulukiusaaminen johtaa sitten siihen, että sä syöt enemmän. Ainakin mulla. Eli sä syöt siihen sun paha oloa siitä, että kun sua inhottaa mennä kouluun, kun sä et halua mennä sinne sen takia, kun siellä on joku aina, joka ottaa silmätikuksi ja kiusaa. Ja onneksi mulla oli niinku muutama paras ystävä niinku koulussa ja kyllä mä siellä pärjäsin, mutta että kyllähän se tietysti aina, ei kun oli 9-luokan päättötanssijat, niin ei sun kanssa kukaan halunnut tanssia. Ja sillä tavalla, että vähän semmoinen jännä juttu. Niin ja vaikka nykyisin kuitenkin on hyvä juttu, että olet erilainen, mutta ei näköjään ulkonäöllisesti. Okei, kyllähän niitä sitten semmoisia anorektisia laihoja ja tämmöisiä, että kyllähän niitä kiustaa. Ja jos sulla on tosi paha akne, niin sulle tullaan siitä, saat
Ja ihan mitä tahansa, jos sulla on erilaiset korvat, niin kiusataan. Eikä sun tarvitse pakolla olla erilainen, niin silti joudut silmät tikuksi. Mutta kyllä mä oon sen kokenut, että ylipainoisena niin mua on kiusattu aika paljon. Ja se vaikuttaa tosissaan siihen, että mä sitten söin. Mä söin. Aina koulun jälkeen käypi kaupassa hakemassa jotain karkkia ynnä muuta. Ja no siitähän se sitten kierteeseen lähtee. Eihän sille sitä sitten huomaa niinku sitten parikymppisenä, että no joo, no tässäpä sitä ollaan, yes. Mutta että onneksi sitä jossain vaiheessa sitten niinku herää niinku esim. Nyt, että niinku vielä kun ehtii ja se on nyt niinku helpompaa. Eihän se helppoa, anteeksi. Ja, mutta se on vaan tehtävä. Jos mä en halua olla tämän näköinen koko loppuelämää, niin se on jossain vaiheessa tehtävä ja nyt se on mun aika. Ja jotenkin huvittavaa tästä kiusaamisesta vielä lisää, että sitten ne mun kiusaajat, niin esimerkiksi Facebookissa, niin tulee pyytämään kaveriksi. Mutta en mä ikinä kuullut anteeksi pyyntöä, en yhtään mitään. Mutta että ehkä sitä aikuisena sitten vaan antaa olla. Ja ei ole katkeraa. En mä sinänsä mitenkään katkeraa ole, mutta silti. Mutta joo, tässä nyt karkaa taas lanka ihan totaalisesti. Elikkä aikuisena sitä on tullut sitten syötyä. No mä en tykkää suklaasta, mä en tykkää keksistä, mä en tykkää pullasta. Elikkä mä oon vähän siitä kummajainen. Ja mä en vaan tykkää suklaasta tosissaan. Ja mulla ei ole niinku semmoista ongelmaa, mutta mun pahin ongelma ehkä on niinku limppari. Sitähän mä liikkisin vaikka niinku 24/7. Sehän on riippuvuus. Se on ihan fakta homma. Ja silloin kun mä rupesin esimerkiksi nyt karppaamaan, niin mä lopetin sen kokonaan. Ja sitten, olikohan mulla karppia mennyt kuukausi, niin mä ajattelin yksi viikonloppu, että nyt mä ostan limpparipullon. Siihen mennessä mä olin onnistunut välttämään sitä ja mä annoin itselleni nyt luvan ostin laittikoki, tai niinku 0 kokista. Ja join sen ja sen jälkeen siitä tuli semmonen, että hei, no tää ei nosta mun painoa, niin mä voin juoda tätä. Joo. Lisäaineet, hiilihappo, kaikki semmonen ei ole hyvä. Mutta tosissaan, nyt mulla on taas tiukkakuurit, mä en saa juosta ihan by the way. Mitkä mun painoa on siis nostaneet nyt tässä vuosien mittaan, niin on annoskoot. Mä syön juhlaan, mä syön masentuneeseen, mä syön tylsyyteen, mä syön oikeastaan ihan mihin tahansa. Jos on vapaapäivä, niin helposti ajattelee, että no joo, nyt kun on vapaapäivä, niin otetaan sen kunniaksi vaikka karkkipussi tai jätskiä. Jep. Et niin kun, toisaalta sitten kun rupeaa sitten kun miettii, että miksi mun paino nousee, miksi vaaka näyttää niin kuukaudelta niin enemmän, niin sitten kun rupeaa miettimään, että no mitä sä syöt. No viikonloppuisin kun lauantaisin, kun vapaapäivä miehelläkin on, niin hei, otetaan karkkipussi. Syvään poppareet. Hei, otetaan nachopussi. Juo limpparia, bla bla bla. Elikkä siinäpä se kierre on jo valmiina. Annoskoot, ne on ollut ihan järjettömiä. Ja niin kun ehdotonta lemppariruokaa varmaan ikinä on ollut aina makaronilaatikko, niin sitä tekee. Ja niin kun sitä pastaa, niin kun se on vaaleita pastaa, vaikka se olisi tummaakin pastaa, parempaa pastaa, niin silti sitä mättää niin kun ihan järjettömästi. Niin se, jos se olisi normaali semmoinen sopivan kokoinen annoskoko, niin sitten ei. Mutta että se on pakko, niin kun, jonkinlainen on semmoinen niin kun pakko vetää ihan ähkyyn itsensä. Että oikeasti, että niin se meinaa niin kun tulla ylös jo. Että niin kun, sehän se siinä niin kun väärin on. Ja nyt kun mä sitten aloitin karppauksen, niin mä oon saanut syödä kyllä aika reilusti. Ja aika paljon niin kun, niihin minun niin kun, proteiini, hiilari, rasva niin kun, rajoihin saa syödä. Eikä niin kun, sillä tavalla nälkää ole niin kun, tarvinnut nähdä, mutta se, että oppii lopettamaan ajoissa,
ennen kuin sulle tulee se järjetön ähky, niin oikeasti siinä on ollut tosi kovaa opettelu. Että sun ei tarvii syyä ittees niin kuin, sillä tavalla, että sä oksennat, vaan sä osaat lopettaa siinä vaiheessa, kun susta tuntuu, että okei, nyt sä oot niin kuin täynnä. Että sä et syö ittees ähkyyn, koska siinä tässä on ideana päästä myös, että sä et vedä niin kuin sitä ruokaa niin paljon, että sä et niin kuin pysty tekemään mitään. Eli sä syöt vaan just sen verran, että sulla ei ole enää nälkä, ja sit sä lopetat. Ja siinä oikeasti, siinä kestää. Ja nyt esimerkiksi, nyt kun mä oon muutaman kuukauden sortunut vaikka mihinkä, ja mä en ole normaalisti leivänsyöjä nykyisin, mutta nyt mä voisin syödä sitä leipää niin kuin oikeasti aamusta iltaan. Ei niin kuin mitään rajaa. Et yksi päivä silloin kun mä havahduin siihen, että pitäisiköhän nyt taas vähän ottaa niin kuin tiukemmin, että mä olin vetänyt niin kuin 3-4 sämpylää päivän mittaan. Ja kummallekin sämpylän puolikkaalle omat täytteet. Niin ei herran jesta, mikä järki siinä on. Mutta se on vaan niinku olevinaan pakko. Se on vaan niinku ihan väkiä pakko vetää sitä. Ja sitten sen jälkeen, kun sä oot vetässyt sen viimeisen tai no vaikka sulla olisi niinku 1 sämpylän puolikas sinne jäljellä, niin sä oot jo ihan täynnä. Niin sen takia, että sä oot tehnyt sen, niin sun on pakko mättää se huiviis. Ja sitten sen jälkeen makaat tuossa sohvalla ihan puolikuolleena ja yrität pitää sen ruuan sisälläsi. Ei. Että nyt kun mä eilen sitten tein taas totaalikieltäytymisen, mä en voi niin kuin sallia itselleni, kun mä aloitan, niin mun on pakko tehdä ne selkeät rajat. Ja mun pää ajattelee, että no niin, nyt et syö mitään makeita, niin sitä tekee koko ajan mieli. Ja eilen oli ihan järjetön päivä. Nyt mulla on semmonen olo, että no niin, joo, mikäpä tässä. Ja mä tiedän sen, että se tulee jossain vaiheessa vielä kyllä se herkkuhimo. Ensimmäinen viikkohan se vaikeinta on. Ja nyt on taas sitten, mä kerkäsin jo oppia siihen, että lopetat syömisen ajoissa. Et syö itses ihan järjettömän niin ähkyyn. Mutta nyt kun on taas, ei tarvita kun tämä on muutama kuukausi, vajaa muutama kuukausi. Ehkä vapuusta asti on mennyt huonosti. Niin se keskus täällä sun päässäsi, mikä määrittelee sen, että miten paljon sä voit syödä. Niin siellä se taas jossakin uiskentelee. Rasvavarastoissaan, leipävarastossaan, hiilarivarastossaan. Että niin kun, nyt taas pitää miettiä, että no joo, paljonko mun on järkevää syödä. Ja okei, nyt mä oon oppinut silloin muutaman kuukauden aikaa, mitä mä karppasin, niin mä opin sen, että paljonko mä saan syödä päivässä esimerkiksi lihaa. Että mun ei tarvii niinku mennä kalorilaskuuriin, jota mä siis käytän. Ja niinku laskee jo kaikista grammaa tyyliin, että niinku voinko mä nyt syödä vielä 10 broilerin koiveen. Tai voinko mä syödä illalla vaikka tonnin kalaa tai makkaraa. Että mä tiedän sen, että mä voin syödä sen ja sen verran jotakin lihaa. Ja sitten vielä jatkaa vaikka myöhemmin. Ja se, että sulla on taas se 3 ruokailun ateriarytmi. Että eilen mä vielä annoin itseni syödä aamupalan ja sitten mä söin leivän siellä välissä. Ja kun mä tulin uimasta, niin mä söin illallisen tai niinku päivällisen mulle. Ja illalla söin sitten vielä sen 1 leivän. Ja tästä päästäänkin siihen leivän mustukseen. Tässä ei ole nyt minkäänlaista punaista lankaa, tää hyppii ihan miten sattuu. Näköjään vähän koulukiusaamisestakin, mutta se on liittynyt mun ylipainoon ihan selkeästi. Niin sallittakoon nyt, eikä tehdä videoa uudelleen. Mutta siis tosissaan se leivänmussutus. Mä en ole ikinä ollut leivänmussuttaja. Mä työskentelen leipomossa. Ja mä oon 8 tuntia päivästä niin leivän tuoksussa, pullan tuoksussa, sokeriviinereiden tuoksussa, lihapasteet, ihan name it. Ja mä aloitin karppauksen just, olin aloittanut viikkoa ennen kuin mä pääsin sinne töihin. Ja silloin mä en sortunut kylläkään. Ja sitten tässä välissä niin mä oon oikeasti vetänyt ihan tajuttomasti kaikkea. Siis se on ihan kauheata, että mitenkä aamukahville ottaa lihapastejan ja puolikkaan muunkin. Lounastauolla syöt lihapiirakan ja jonkun viinerin. Ja se leivän mussutus sitten, että mä saan töistä
Mutta me niinku kuuluu työetuun ja me saadaan halvalla leipää ja sitähän meille sitten aina riittää, kun no myönnetään näin, että mies kuskaa sitä ammatikseen vielä tämän kuun loppuun asti. Ja hänkin sitä leipää sitten henkilökuntaetuna niin kuin silleen ja halvalla saa, niin sitä leipää meillä on. Ja nyt sitä on tullut syötyä. Se on jännä, että kun mä tein totaalikieltäytymisen leivästä, nythän on no se firma, missä mä oon töissä, niin me tehdään ne karppileivät. Ja pallistetaanko näin. Ja meillä on töissä sitä karppileipää, mutta mä en syö sitä töissä. Ja mä en silloin ekalla kerralla karpatessa aikaisemmin, niin mä en syönyt leipää ollenkaan. Mutta nytkin meillä sitä on. Tuolla mini-hilarin ruista on. Ja se menee. Eihän se niin kuin, sillä tavalla aika nirso. Niin, mut jotenkin semmonen niin kuin se leivän mussutus on jäänyt päälle. Että mä just ajattelin, että no mä annan noin jollekin ruisleivät tuolta, että mä en niin kuin enää halua syödä niitä. Ihan vaan sen takia, koska se jotenkin tuntuu, että se on niin kuin sitä samaa addiktiota, mikä on sitten, kun mä syön niitä hiilareita. Eilen mä nyt sallin sen kokonaisen yhden niin kuin vastakappaleen ja vastakappaleet on niin kuin itselleni, mutta että sen on kyllä kanssa mun mielestä omasta mielestäni loputtavaa, koska musta tuntuu, että siitä jää semmonen kierre päälle, että mä voin syödä paljon parempaa ruokaa kuin sitä leipää. Ja sillä tavalla, että niin kun nyt on niin kun katkaistavaa. Tässä on niin kun, mullakin se idea, että mä saan katkaistua ne kierteet. Sellaiset typerät, turhat kierteet. Että mä söisin niin kun säännöllisesti. Esimerkiksi kun mä syön hiilaritietoiset, tai niin kun syön leipää tämmöstä, niin aikaisemmin mä en ole koskaan syönyt aamupalaa. Mutta nyt mä syön. Mä syön säännöllisesti aamupalan, päivällisen ja illallisen, iltapalan. Ja se on jo pelkästään niin kuin tuo sitä tasapainoa siihen painon hallintaan. Ja se tässä on niin kuin tosi hienoa. Ja tosissaan karppaushan on aika kiisteltyä, mutta mikäpä ei olisi. Et niin kuin, kyllä mullekin on sanonut, että sä joudut sairaalaan tästä. Että joo, no sä voit laihtua. Tai no, sä et laihdu. Ja sä loppupelissä huomaat makaavassa sairaalassa. No, se on ihan sama juttu, olkoot nälkäkuuri. Sä löydät itse sairaalasta todennäköisesti, jos sä et syö mitään. Et niin kun mun terveydessä ei ole niin kun ikinä niin kun ollut mitään vikaa, mun kaikki arvot on ok. Ja lääkäritkin hämmästelee sitä, että ei mulla ole verensokerissa, mulla on verensokeri 4,5, maksimissaan 7. Mulle on tehty testejä ja mun verenpaineet on täysin normaalit. Ihan ei mitään ongelmaa. Tietysti ylipainohan on itsessään sairaus. Sairaaloinen ylipaino, sanoo mun BMI. Se on ihan fakta homma, mutta niin kuin semmoista ylipainosta tulleita ongelmia mulle ei ole. Niin se on ihan sama, siis mä en enää edes muista mitä mä sanoin. Mutta siis se on ihan sama, millä tavalla sä laihdutat? Laihdutatko sä jollakin huippusuositulla dietillä, pikadietillä? Syötkö sä kaalikeittoa viikon vai mitä sä teet? Niin kaikista löytyy se plussat ja miinukset. Ja kyllä mä mieluummin syön hyvää ruokaa kuin se, että mä en söisi mitään muuta kuin salaattia puputtasi aamusta iltaan. Ja laskisin kaloreita ja karppauksessahan ei siis lasketa kaloreita pääosin. Ja näin päin pois, että niin kun, mun mielestä se on joka ikisen oma valinta ja se mikä toimii toisella, niin ei toimi toisella. Mutta mä oon kokenut tämän itselleni hyväksi ja nyt on mun avopuolisollahan ei ole niin kun ylipainoa, että hän on tosi pitkä ja raamikas. Ja mä oon tämmönen lyhyt ja paksu. Et sillä tavalla, mutta nyt on avopuolisokin sitten on useamman kuukauden jo puhunut, jos hän rupesi karppaamaan ainakin osittain. Nyt hän niin kun syö mun kanssa samaa ruokaa. Mä lisään sitten omalle lautaselle rasvaa lisää, mutta hän syö leipää ja hän syö karkkia. Mut ei ole kyllä tosi lihonnut tässä, niin kun, kiitos meikäläisen rasvasen ruuan. Mutta
mutta aikoon nyt kuulemma maanantaina. Katsotaan. Mä en kyllä usko ennen kuin mä näen, mutta aikois ruveta niin sitten täydelle karvuille. Koska hänelläkin on se, että hän syö aika paljon karkkia ja pullaa ja suklaata ja jäätelöä ja kahvin kanssa aina oltava jotain periaatteella ja näin päin pois. Että niin kun katsotaan sitten, että onko meillä sitten 2 täyttä karppia maanantaista alkaen. Että meillähän tosissaan kummallakin alkaa koulu. Mulla alkaa elokuun 12. päivä parturikampaajaopinnot ja isännällä alkaa sitten syyskuussa 2. päivä niin ammattikorkeaopinnot. Meillä kävi tosi hyvä tuuri, että miehenkin piti aloittaa amiskan, tai olisi aloittanut amiskan, jos ei olisi päässyt korkeakouluun, mutta pääsikin sinne nyt sitten, niin. Sitten alkaa vähän tämmönen uusi elämä. Ja sittenhän mua vähän jännittääkin se, kun mä menen sinne kouluun, että mitä mä voin siellä syödä. Että onko siellä kaikki liha tungettu niin kuin jauhokastikkeeseen. Vai onko ne erikseen, koska silloin kun minä olen itse ollut viimeksi ammattikoulussa, niin silloin taisi olla niin kuin oikeastaan kaikki liha jossain kastikkeessa jo valmiiksi. Että niin kuin, sitä mä vähän jännitän, että voiko me puhuttaa sitä salaattia, koska viikolla koulupäivänä me syödään koulussa. Että jostakin on nipistettävä, se on nyt ruokakulut, koska no ainakin minä saan syödä koulussa ilmaiseksi. Mutta sen näkee sitten, nyt mä menen sillä tavalla, että mä lasken joka ikisen gramman ja piste. Mut joo, mä oon nyt näköjään höpöttänyt melkein puoli tuntia. Toivottavasti mä saan ladattua tän joskus. Että, no katsotaan. Mut joo, tää nyt, sori tästä nyt meni vähän tää punainen lanka aina välillä sekaisin, mutta että jonkinlaista selvitystä siitä, miksi minä olen ylipainoinen ja mitä minä sille nyt aion tehdä. Mut joo, mä nyt rupeen latailemaan tätä ja mä keksin jotain touhua tässä. Mä rupeen varmaan vähän siivoilemaan. Mut joo, palaillaan nyt sitten vähän myöhemmin. Moikka!